Halun löytää äänille muodon, syvyyttä ja värejä, tuoda niiden liikkeen ja rytmin esiin piirustuksessa. Maastossa on piirrettävä tosi nopeasti, koska äänet tulee ja menee yllättäen. Moni ääni ja sen tulosuunta muuttuu hetkessä, vaikka se olisi olennainen osa äänimaisemaa. Ihmisen tuottamat äänet, liikenne, teollisuus ja kodin äänet on helpompi määrittää, koska ne on keinotekoisia. Niissä ei ole sellaista rakennetta ja vaihtelua kuin luonnonäänissä ja ne on helpommin toistettavissa. Näen luonnon äänimassat verkkomaisina kudelmina. Niissä on sellainen läpäisevä, rauhoittava rytmi, josta on aika vaikea saada kiinni. Se on joka paikassa erilainen ja muistuttaa paikan hermostoa. Äänimaisemat kertoo paljon ympäristöstä ja siellä elävistä otuksista. Niiden kautta voi ymmärtää erilaisia yhteisöjä ja elämänmuotoja ja olla tapahtumien keskiössä.